Videotuotanto ja mediapalvelut. jpvpalvelu.fi. Hello. Hongisto tuli lentelemään droneilla Perässä. Tässä Meren Jäällä pyöritään tänään. Ja mun ääni saattaa tulla vähän niinku haudan takaa. Mulla on tällainen koko huppu päässä. Ja lumiolosuhteet on sen verran kerkäsin tossa kokeilemaan, niin aika haastavat. Välillä on paljon lunta, välillä vähän vähemmän ja välillä on kovaa ja välillä pehmostetta. On niin sanotusti tilanteita. Sitten yksi tilaajista ja kanavan katsojista niin laitteli viestiä tuossa Instagramin kautta ja laitteli kuvia hienosta uudesta hankinnastaan. Ja pakko laittaa nyt tähänkin muutama kuva, koska oli oikeasti niinku todella makea laite. Eli Talarian Komodo, se kaikista tehokkain ja uusin malli, se Tela-sarjalla. Valitettavasti tää tyyppi, kuka laitteli näitä kuvia ja viestejä, niin asuu sen verran kaukana täältä etelärannikolta, että ei päästä videolle häntä pyytämään, mutta varmasti hän osaa vastailla kysymyksiin, jos kommenttikenttää heitätte, jos kiinnostaa tollanen, että minkälainen tollainen Komodo on Tela-sarjalla, niin vähintään minä voin sit häneltä kysyä, jos teitä kiinnostaa, mutta oli kyllä tosi mielenkiintoisen näköinen laite, ja jos teillä muillakin on jotain erikoisia laitteita, niin etenkin jos asutte täällä yhtään etelämmässä, niin kannattaa laittaa viestiä, niin kuvataan vaikka yhdessä jotain video. Sitten lähdettiin.
Tällaista ei ole ennen käynytkään. Yritin alkaa ottaa huppua pois, niin mulla on parta jäätynyt tänne sisään. Täällä on vissiin jotain reikiä, niin mulla on partaa tukistaa vaan ja mulla on iso jääköntti täällä sisällä, niin ei lähde huppu pois, pakko ottaa huppu vasta sisällä pois. Mutta ei siinä. Hyvä ajoreissu kaikin puolin muuten. Kiitos kun katoit. Palataan asiaan ja tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Se on moro. Videotuotanto ja mediapalvelut. jpvpalvelut.fi